Hyvää huomenta kaikille minunkin puolestani. Jarilla oli hieno esitys. Kiitoksia vaan. Eli mä edustan raisiolaista yrittäjää, kuvamestari Kalefotoa. Ja aloitetaan tuosta vähän kertomaan itsestä, että olen jo monella vuosikymmenellä elänyt, eli syntynyt 48 Helsingissä ja sitten käynyt kouluja Kuopiossa, jossa niin kuin valokuvaus tuli harrastukseksi. Ja 14-vuotiaana aloitin sitten jo ottamaan ensimmäiset luokkakuvat niin Kuopion yhteislyseossa. Niin, sieltä sitten lähti tämmöinen pieni bisneskärpäinen. Isä on myöskin ollut yrittäjä, monialayrittäjä. Hänellä oli Markkinointi Liukas-niminen yritys. Mutta on sitten tehnyt montaa muutakin asiaa. Ja hänen perässään sitten muutettiinkin Turkuun. Ja Turussa sitten menin Puolalla yhteislyseon, jossa herätin siellä kamerakerhon ja henkiin ja aloitettiin sitten kamerakerholaisten kanssa Turun koulujen luokkakuvia kuvaamaan. Saatiin kamerakerhoille sellainen hyvä stipendirahasto. Turussa mä olen ollut kaikki hiihtolomat, kesälomat töissä eri fotoalan liikkeissä, niin Kuvasirkku Humaliston kadulla, Kuvapajula Hämeen kadulla ja Foto Eerikin kadulla. Ja aikanaan sitten keväällä 70 olin Satakunnantiellä Fotomäen päässä pääsiäislomaan ja se tuli se liike myyntiin, niin ostin sen 22-vuotiaana. Ja siitä saakka on ollut täyspäinen yrittäjä sitten. Fotomäenpää oli tämmöinen pieni yritys ja sitten tietysti oli hinkuyrittäjänä suurempaa, niin ajattelin siirtyä Turun keskustaan Foorumiin ja olin jo vuokrannut sieltä liiketilaa, mutta sitten istuin 3 päivää autossa ja tein tämmöistä tukkimiehen kirjanpitoa ja totesin, että ei täällä Foorumissa liiku asiakkaita yhtään niin paljon kuin Satakunnantiellä, niin perustin sen fotofoorumin sitten siihen Satakunnantielle. Ja 91 ostin ton Raisiostaan Kalefoton, jonka on aikanaan Turussa Nummenpakalla perustanut Kalevi Lehtonen ja siitä tämä Kalefoto-nimi tulee sitten. Silloin 60-luvulla fotokaupassa oli tietysti perusjalka oli edelleenkin se valokuvaus ja mustavalkokuvia tehtiin ja hyvin pienimuotoista oli se kamerakauppa vielä. Mutta sitten 70-luvulla tietysti lähti kiihtymään ja kaikki halusi ottaa värivalokuvia. Siihen aikaan muistan, kun värivalokuva maksoi 3 markkaa kappale. Kun ajatellaan, että keskipalkka oli silloin jossakin 800 markan paikkeilla, niin se on aika arvokas. Mutta niitä jopa tehtiin käsiin, että mäkin olen ensimmäiset värivalokuvat tehnyt, ammattikuvat itse ja asiakkaiden myöskin, niin tehtiin itse niitä kuvia. Mutta sitten kun se kuvamäärä ja kuvaaminen yleistyi ja kasvoi, niin sitten Suomessakin syntyi näitä suurlaboratorioita, että oli Finnecaa ja Kuvasampoa ja Eiriä, mihin sitten me pienliikkeet välitettiin näitä rullia kehitettäväksi. Kameramyynti tietysti myös kasvoi, koska harrastuskin kasvoi. Ja pienyrittäjä sitten tietysti aina miettii yksinään, että onko järkevää olla, niin Suomeen synnytettiin tämmöinen ringfotoketju, missä oli parhaimmillaan 63 fotokauppiasta. Mutta tietysti kun sitten semmoisenkin organisaation palkataan palkkaihmisiä, niin sekin päättyy sitten aikanaan palkkakuluihin, sanotaan näin, että ei löytynyt enää sitä, mistä heille maksetaan palkkaa. Ringfotolla oli myös pientä maahantuontia, mutta japanilaisilla on hirveät vaatimukset, että me ollaan aika pieni kansa, että kannattaisi kameroita tänne maahan tuoda. 80-luvulla niin fotokauppaankin aina täytyy kehittää, että mitä muuta siellä, niin me oli kehystämötoimintaakin sitten. Otettiin siihen lisähaaraksi. Ja sitten taas toisessa reunassa 85 siirryttiin jo tietokoneaikaan. Silloin meillä oli varastohallinta ja laskutus oli tietokoneella ja tieto meni lerpuille. Sitten ala kun kehittyi tietysti, niin asiakkaidenkin vaatimukset kasvoi, niin 88 aloitettiin oma värikuvien valmistus omilla koneilla, että kuvat sai silloin niin kuin tunnissa.
niin se oli silloin niin kuin se ajan henki. Ja se vaan kasvoi sitten koko ajan, että kun 90-luvulla mentiin, niin sitten piti aina, fotokina on 2 vuoden välein, niin sieltä haettiin aina sitten, että mitkä on parhaat kehityskoneet ja ne oli aina isoja investointeja. Ja ne niin sitten investoitiin niin 4 vuodeksi, että se oli saatu kuoletettua ja sitten taas uutta parempaa konetta. Kalefotossa niin mun poika on ollut aina innostunut tietojen käsittelytieteistä, niin hän sitten jo 1997 teki meille ensimmäiset nettisivut www.kalefoto.fi ja verkkokauppa. Oltiin ainakin täällä Etelä-Suomessa niin kuin fotoalalla pioneereja, niin meillä oli 1999 ensimmäinen verkkokauppa. 2000-luvulla kun tultiin, niin 2001 se Ringfoto oli päättynyt, niin me perustettiin, oli niin kuin perustajajäsenen tämmöisessä kuvamestariketju, johon haettiin Suomen tai Etelä-Suomen paikkakunnilta aina 1 kauppias per kaupunki. Ja tämä ketju on edelleenkin hengissä. Tuossa olisi vaimoni Elina, voisi jakkaakin täältä ketjun kassista semmoisen meidän esitteen, niin teillä on jotain kättä pidempään sitten jokaisella. Tämä ketju silloin haettiin näitä kauppiaita, joilla kaikilla oli kehityskoneet, oli Agfat, oli niin kuin sen alan mersuja, niin niillä sai niin kuin parasta jälkeä ja tuottavimmin. Niin meillä kaikilla oli niin kuin Agfan kehityskoneet ja se oli sitten se niin kuin meidän brändi. Valitettavasti sitten taas saksalaisten Agfakin 2005 meni konkurssiin. Valokuvausalahan on monipuolinen ala, että siellä on aina mielenkiintoista työskennellä, kun siellä on tämä kaupan puoli, mutta sitten on tämmöinen taiteellinen puoli, eli valokuvaus, mikä kuitenkin on se mikä meitä elättää, niin studiokuvausta oli aina kuvattu isoilla kameroilla ja 2000-luvun alussa munkin poika rupesi selittämään, että sun täytyy siirtyä digiaikaan ja silloin ne ensimmäiset Kodakin ja Nikonin yhteistyö tekemät digijärkkärit maksoi yli 100 000 markkaa ensimmäiset ja mä ajattelin, että ei ole mitään järkeä, että saa aika paljon valokuvia ottaa, että tämmöisen pystyy kuolettamaan, mutta sitten ne putosi aina puoleen vuoden välein niiden kameroiden hinnat, niin 2001 myytiin meidän 4 Hasseli-settiä Saksaan ja saatiin vielä sentään jotain rahaa niistä ja hommattiin sitten digijärkkärit ja laatuhan ei tietenkään vielä silloin ainakaan vastannut 6.6 ja 6.7 nekakokoja, mutta siitä se sitten lähti. Pimiö muutettiin meillä palveluhuoneeksi, että me ollaan kanssa tässä digipuolessa niin oltu tää mun pojasta johtuen niin tämmöisiä kotikutoisia seppiä, eli kaikki on niin itse tehty. Ja siitä ruvettiin tallentamaan omalle serverille kaikki kuvat, että periaatteessa meillä on vielä tänä päivänäkin kaikki, kun alan liitto suosittelee, että digikuvia säilytettäisiin 2 vuotta, niin meillä on vielä sieltä alusta saakka lähes kaikki, että meillä on 5 terätavua tällä hetkellä meidän kuva-arkisto. Ja poika kehitti silloin 2002 sitten tämmöisen digikuvapalvelun, joka sitten myytiin kaikille meidän kuvamestariliikkeelle, eli asiakkaat pystyivät sen palvelun kautta tilaamaan valokuvia myöskin kotiinsa tai tulla noutamaan liikkeistä. Että sekin oli semmoista pioneerityötä tavallaan meidän alalla. Se 2000-luvun alku oli, meidänkin verkkokauppa kasvoi ihan huimasti, että päästiin vaihdossa, niin kun tuli lisäliikevaihtoa liki 20%, että siellä oli vielä tavara liikkuisi oikein hyvin. Sitten meillä oli tuli sellainen takapakki tuossa 2006 syksyllä, niin tuo Kalefoto palo tuossa Raision keskustassa. Niin siihen tuli sellainen puolen vuoden katkos ja siinä meni sitten koodit ja arkistot, mutta arkistot saatiin sitten palautettua tuolla Norman Ipasissa Norjassa. Ja 2007 sitten saatiin uusi nettitilaus
järjestelmä pystyyn ja se mahdollisti myöskin, silloin oli tullut muotiin, tämä Ifolori oli telkkarissa silloinkin jo painanut tätä kuvakirjaa, niin meilläkin tuli tämä oma kuvakirjojen tilausjärjestelmä ja se on vieläkin siellä pystyssä siellä www.kuvaamestari.fi kautta digikuvat, niin siinä lopussa, minkä saitte, niin sitä kautta pääsee netin kautta tilaamaan. Sitten sen tulipalon jälkeen myöskin, kun Agfan koneet oli palannut, niin tuolla maailmalla etittiin, ja että mikä brändi on nyt maailmalla johtava, niin amerikkalaiset tämä HP oli kehittänyt Amerikassa just tämän kuvien tilaamisen ja kuvakirjojen tilaamisen ja systeemit, niin päätettiin lähteä ja hankittiin ensimmäiset HP:n lappikset meille ja otettiin se HP-brändi käyttöön. Ja 2012 tuossa Raision keskustassa muutettiin uuteen liikepaikkaan, Raisiontori 2, ja sitten uusittiin nämä HP:n laitteet samalla sitten parhaimmaksi, mitä tällä hetkellä niitä on, ja ne on edelleenkin siellä käytössä, että tänä päivänäkin siellä ihminen voi tulla meille kioskelle tilaamaan, saa kuvat heti odottaessa siinä. Tai sitten netin kautta, jos lähettää niin tilauksen, niin voi lähteä saman tien hakemaan, jos kauppa on auki, niin Kivijalasta hakemaan ne pois, niin säästää noin logistiikkakustannukset, jotka niin kuin Jari sanoi, niin se on Suomessa todella kalliit. Eilen just katsoin, kun meille tuli Saksasta lavallinen tavara, niin maksoi 11 € rahtikulut ja Vantaalta tuli samaan aikaan, niin maksoi 59 €. Aikamoinen hintaero. Ja nyt tämän vuoden alussa sitten me siirryttiin tuossa ammattikuvapuolella myöskin tähän saakka studiossa, jos te tuutte kuvalle, niin me kuvataan digitaalisesti, te näette siinä tietokoneen ruudulla kuvat ja sitten tänä päivänä saatetaan kuvata 60-80 otosta, niin kuitenkin sitten heti valitaan, heitetään pitkin taivaassa ne huonot ja asiakas saa sitten joku 20 otosta. Niin ennen annettiin aina laserkoevedokset sitten seuraavana päivänä. Näin tehdään edelleenkin, mutta lisänä tuli nyt sitten tämmöinen nettipalvelu, tämmöinen kuvatilaus.fi. Se on mun vävypoikani kehittämä ja hän myy tätä myöskin muille valokuvaajille, että tämä on kotimainen kuvatuotteiden tilausohjelma, jolla sitten kaikki valokuvaajat voi jakaa ottamien kuvauksia asiakkaiden kanssa netissä ja tällä tavalla niitä tilauksia sitten voi nykypäiväisesti ottaa vastaan. Että tosi helppo järjestelmä ja siellä on kuvat ja sitten kanvastaulut ja kaikki muutkin tuotteet löytyy sieltä. Tässä on vähän semmoisia ajatelmia. Mä olin tuossa semmoisessa paneelissa tuossa maaliskuussa tuossa Raision kirjastotalolla ja siellä oli näitä Keskon ja SOK-miehiä ja Myllyn Vikkula ja siellä tämmöisiä pohdittiin, että mikä nettikauppa on eri kauppaketjuille, niin tässä on tämmöisiä mun ajatelmia, että nettikauppa on selvä mahdollisuus erikoiskauppalle, että siellä on tuotteiden sen monipuolinen esittely. Siitä on Kivijalassakin apua, koska myyjä voi hakea niistä omilta sivuilta myöskin ne, kun tuotteita on kuitenkin tuhansia, niin ei kenenkään korvien välissä kaikki tieto ole, niin se on hyvä tämä netti, että voit omilta sivuilta kaivaa faktat ja myöskin hinnat ja verrata tuotteita. Ja sitten lisäksi tietysti asiakas voi kotoa netin kautta ostaa niitä. Et meillä ainakin silloin alussa niin nettikauppa, niin se Pohjois-Suomi ja Itä-Suomi oli parhaimmat alueet, koska siellä ei ollut liikkeitä, niin sinne kaikkein niiden tavaraa meni. Ja sitten monta kertaa yllätys oli Helsingin ympäristöön, että vaikka sielläkin nyt kauppoja luulisi lähellä olevan, niin mutta ollaan me Raision Kerttulin-tiellekin myyty netin kautta. Että kyllä se on ihmisistä kiinni, kuka sieltä haluaa ostaa. Mutta olen sitä mieltä kuitenkin, että jos Kivijalassa on hyvä asiantunteva erikoismyyjä, niin kyllä se niin se paremmin sen kaupan kumminkin tekee, että kun ihminen tulee liikkeeseen ja jos se osataan laadukkaasti palvella, niin kyllä se sitten sieltä lähtee se tavara kainalossa pois. Et netissä siellä tuhannet käy, mutta kyllä se sitten kuitenkin promille on, jotka sieltä niitä ostaa. Tänä päivänä moni vanhempi ihminenkin, kun on lähtenyt sinne nettiin, niin
Sitten niillä on vertailuna e-vöistä löydetty hinta ja kun sitten sanoo, että kun se voi olla kuule käytetty tuote, niin ei, kyllä se on niin paljon halpaa. Ja sitten voi tulla pari viikon päästä sanomaan, että ei sitä saanutkaan sitä tuotetta. Se netillä on siis tämmöisetkin haasteet, että se antaa vähän niin kuin väärää mielikuvaa. Ja joka tapauksessa tämä nettikauppa niin on ainakin meidänkin liikettä todella paljon muuttanut, että tämmöiset kuvakioskit on tullut liikkeisiin, missä tänä päivänäkin kanta-asiakasta ohjataan siihen, että rupeaa käyttämään rohkeasti vaan kioskia, vaikka et jos koskaan tietokonetta käyttänyt, niin sit sä voit itse siinä tilata ja käsitellä kuvia. Ja me autetaan nämä alkuun ja aina voi huutaa höp, niin tullaan heti jelppaamaan lisää. Ja siinä liikkeessä, kun sen oppii, niin se on se sama ohjelma, mitä voi netissä ottaa tietokoneelle. Tietysti ei kaikki sitä kotiin ota, mutta kyllä se paljon auttaa. Nuorethan on jo niin kuin syntynyt selkäytimessä on tämä netin käyttö. Raision alueesta oli sen verran puhetta, että Raision alue on mun mielestä kaupan alalla erinomaisen hyvä alue, koska tämähän on kasvanut. Nämä isot brändit on tullut tuonne ohikulkutien varteen, mutta sitten tämä keskustakin elää koko aika ja sitä kaavoitetaan ja parannetaan. Nyt on ihan selvät huomattavat parannukset tulossa, niin se pitää aina aluetta ja paikkaa aktiivisena. Että mä näen sitä oikein hyvänä asiana. Mutta sitten tietysti täytyy houkutella, kun toiset lähtee, niin sinne tyhjiin liiketiloihin semmoisia osaavia, jotka tuo kaikille meille niin kuin asiakkaita sinne, koska silloin kun asiakas sen autossa parkkeeraa johonkin, niin kyllä se, jos se saa hyvää asiantuntevaa palvelua ja tavaraa joltakin alueelta, niin kyllä se tavallaan niin kuin jää sille alueelle. Mä kehitin tuossa maaliskuussa tämmöisen hienon sloganin, että markkinointipuolella, että jolla ei ole siemenen lintulaudalla, niin ei tule lintujakaan. Että kyllä täytyy aina panostaa, että saa vapaasti käyttää. Että tässä lyhykäisyydessään meikäläisen esitys, niin mä oon ainakin aikataulussa. Saa esittää kysymyksiä ja yritän vastata.